No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru 2 paikalla ja tänään jatketaan jälleen kerran Mass Effect Andromedaa eteenpäin. Joo, viime kerralla pyörittiin Kadaralla ja saatiin siellä itse asiassa aika kivasti tehtyä juttuja. Ja ennen kaikkea saatiin pääjuonta edistettyä. Eli me saatiin siis, mitäs me nyt saatiin, se Jutsku saatiin. Transponderi, niin joo, kyllä, just se. Just se, mikä pitäisi meille paljastaa Ärkönin flagshipin sijainti. Mutta se tosiaan tässä nyt itse asiassa kilahteli, ja no ei näy enää oikeassa yläkulmassa, mutta paljon on tullut vissiin sähköposteja ja skuodilaiset haluaa nähdä, ja niin kuin me viimeksi olin vähän suunnitellut, niin tää sessio voitaisiin vetää silleen, että vedetään Tempestikierros ja Nexus-kierros ja katsotaan sitten keritäänkö muuta tälle kerralle, mutta ei ole tosiaan Tempestikierrosta vedetty pitkään aikaan, niin vedetään se. Meillä oli no samahan se AVP nyt on heittää, kun se nyt voi tietysti sen Nexuksellakin heittää, mutta joo. Mä en oikein, jotenkin nämä AVPt on tuntunut kyllä ainakin tässä, että onko näistä nyt ihan super paljon hyötyä ainakaan meille. Mitäs tää nyt vaatii? Niin se vaatii ton Void-jutun, joo. Eihän tätä nyt siis ole pakko laittaa. Pakko laittaa mihinkään, jos ei sitä halua. Sehän on myös ihan sallittua. Et tavallaan tietysti, mutta kun mä nyt en just niinku muista, että mitä noissa crafting-jutuissa me tarvittais, niin siinä mielessä. Cuts the penalty of all fusion mods in half. No toihan on kova. Market dominance viability 90% Kadaralla. Currently 21, joo, koska siis meillähän on siis toi fusion modi, joka on just se, että 50% enemmän shieldeja, mutta 50% vähemmän helttiä. Niin se olisi itse asiassa aika hyvä, eli se vaatisi market dominance, joka vaatii Grey Market Connections, joka on taas siis tosi turha. Gain access to special inventories for merchant. No toi voisi tavallaan olla, että me oikeasti saataisiin jotain sellaista ehkä käyttökelpoista. No pitäisikö meidän nyt käyttää tää? Me saadaan sen. No ehkä me tehdään. No. Ja tässä nyt ei itse saa hyötyä, mutta otetaan toi ja sitten me saadaan myös toi, että niistä molemmista sit hyötyä. Joo. Me nyt voidaan tässä nopeasti. Ei ole mitään junkkia myytävänä, joo. Nyt on tosiaan, kun me limittiä ostettiin, niin iteme-limittiä, niin meillä oikeastaan mahtuu, että meillähän nyt on täällä tosi paljon kaikkea, mitä me voitaisiin myydä. Et siis tavallaanhan näitä nyt turhaan täällä pitää, mutta mä en jaksa oikein vielä tsekata. Vaikka varmaan sitten, että jos oikeasti tulee jotain, mihin haluaa käyttää rahaa, niin ehkä sitten voi noita katsella tarkemmin. Mutta Strike Teams! Olisiko meillä nyt vihdoin ja viimein jotain hienoa luvassa? Mä en muista paljon meillä oli prosentit tähän siihen. Mä muistan, että meillä oli jopa tyyli joku 60% tähän. Niin oisko meillä saumaa? Oisko meillä saumaa saadetta? Haistakaa No joo. Toki meillä nyt on oikeastaan jo siis niin kun ihan ok sniperi, et siinä mielessä nyt tietysti nyt niin hengihätä, mutta olisi nyt kiva saada edes yksi sniperi täältä palkinnoksi ja katsoa, että onko se hyvä. Ja totta kai me saatiin taas shotgunin niin kuin aina ennenkin. Jep. Joo. Mä en nyt edes katso mitään craftausjuttuja tähän kohtaan. Kadara Port's pretty grisly, huh? Probably get into all sorts of trouble there. And now we're going after the Archon's ship? Sure, that's a good idea. In the absence of any others, it's an excellent one. Guess I can't argue with that. Anything else to go over? Joo, mitäs sulla täällä ois? Kalinda, eikö se ole se tyyppi? Mä kysyn Meridianista. So what's your take? Is this Meridian what we think it is? Everything we've seen, each remnant system we've uncovered, is connected to everything else. The bots, the monoliths, the vaults. It stands to reason that activating Meridian will connect the entire network and rekindle terraforming across the cluster. So you think we're doing the right thing? Well, yeah. Is there more about Kalinda you want to share?
Back home, she was upper crust. An ambassador, respected, living the high life, but miserable. Not built for royalty, she said. With her position, the initiative sought her out as a first contact specialist. First wave out of stasis. Kalinda was the one who got me thawed out early. I'm still grateful for that. But things went south soon. She hurt me. Pretty badly. What happened? Oh, let's not drum up that sob story. It's all water under the bridge. Oi Bibi. Mut joo, oliks toi Kalindanko nyt oli se, joka oli siellä kämpillä? Kämpillä, kun me käytiin Bibiitä tapaamassa. Kuin sä... Kää sua selämeen. Mut siis joo, mä tätä vissiin aikaisemmin sanonut, mä kyllä itse tykkään kyllä tosi paljon tästä BB:n designista. On toi Bare Meat Riff nyt on vähän tommonen paljas vatsa, niin joo, okei, tietysti tälleen naisvartaloista pitävänä, niin en sinällään häiritse, mutta on se ehkä vähän silleen. Mut siis sinällään mun mielestä toi takki esim. On tosi siisti. Tykkään kyllä. Kun mä mietin, että pitäisikö meidän nyt käydä lukeen ne, ehkä me käydään lukeen nyt ne e-mailit nyt kumminkin. Bibi oli tossa vaan sopivasti hollilla, niin saatteko te mitään? Te ette vissiin sano mitään. Täällähän nyt ei kai kerran mukaan ketään, koska Bibi ei oo siellä. No sinisiä on toi Remnant-tyyppi. Onks Kallolla jotain? Gil, O'Connell and Serena spent months getting our systems coordinated. You can't just strip and redesign those connections on the fly. Gil? I know you can hear me. The whole ship can hear you. I'm just not listening. You're fighting again? I'm thinking the same, believe me. Aha. What can I do for you? Sä oot se toinen osapuoli kyllä. I'll let you come. Joo, että tavallaan mä en oo ihan varma, että oisko tällaisia tavallaan niin kuin juttuja. Koska eihän nyt Kallokaan tavallaan meidän pääjuonitilannetta. BB tuossa nyt vähän sentään kommentoi. Mutta et, niin kuin, että oisko toikin esim. Niin, että missataanko me ehkä sinällään, kun me ollaan nyt ehkä vähän vähemmän tehty tempestikierroksia, mutta niin, en tiedä. Jos joku tietää, niin saa kommentoida, että jääkö meillä noita välistä. Cat genetics defies everything we know. They're bits of different species, and yet all cat. It's bizarre, horrifying, fascinating, all at once. If you and the rest of the team could figure them out, it might make a huge difference. Already on it, Pathfinder. Ei tässä nyt hirveästi kyllä silleen niin kun Suvinkaan kanssa, kun musta vähän rupee tuntua, että me kyllä varmaan Jaaliin ehkä kallistutaan meidän romanssissa, mutta tavallaan jotenkin, niin kuin, että eihän tässä ole Suvin kanssa ollut mitään romanssijuttuja edes niin kuin mahdollista vetää sen ihan alun jälkeen, että Jaalin kanssa nyt sentään on ollut pikkasen jotain saa. Ei kattokaa, täällä on avautunut kaikki. The Asari Ark from Korra. Ryder had a breakthrough on the location of Asari Ark. Please come to talk to me. Tempest ASAP. No joo, me mennään kyllä juttelemaan Sidiltä, kun Vetralta Sidistä. Ryder, an encrypted message came from Sid. Says she wants to talk to us. Sounds urgent. So swing by. Joo. Meeting with Axul, kaikkia laittaa tärkeitä. Mushaelta. Pathfinder, I'll express that you wish to meet with Axul. It has been a long time since he and I spoke. He was so changed by the get. It was difficult to talk to him, but perhaps enough time has passed and together we can reason with him. I will arrange a meeting at my laboratory. Joo, mä itse asiassa mietin, että tavallaan Taija nyt on periaatteessa vähän semmoinen niin toinen Nexus. Niin periaatteessa mä kyllä tietysti voitais vetää myös niin sanotusti Aija-kierros, jos me keritään. From Avitus Rix, Ryder, I'm hearing rumors that scavengers found pieces of an ark on a planet called Eladen. Might be nothing but worth checking out. Joo. Sinne me kyllä varmasti jossain kohtaa mennään. Aija diplomatic efforts from Director Jarun Tan. When we left our hold home, we never planned on having to negotiate with an alien civilization for a new one. It's vital we placate the Angara and keep them on our side. They've opened an embassy on Aija and our diplomatic team is already settling in. I'm counting on you to ensure our success. Joo, eikö meillä ollut jotain? En tiedä, vai olisiko se automaattisesti tullut. You've established ties with the resistance leader, the Moshe, and I as governor. Do all you can to learn everything about them. They're supposed to be... Joo. Ei, siis kattokaa tätä... Siis mitä täällä on tapahtunut? Kattokaa tätä viestimäärää. Nämä vaan räjähti täältä käsiin. Error is carrier signal. Invitation. Unknown sender. Ryder, I must be brief, but I hear my virus was a success and Sam is disconnected. Excellent news. Hello? Niin, tää oli tää. We should talk in person. I've enclosed the nav point for a sanctuary on Kadara.
The virus was only a first step. You could be a strong ally in future of Night. Niin tähän me törmättiin tähän Night-juttuun siellä Nexuksessa. Joo, mutta se nyt jatkuu. Mutta se olisi tuolla kadaralla, mutta eikä me oikeesti olla silleen niin kuin disconnectattu. Vai oliko se vaan niin kuin hetken aikaa pois? En tiedä. Captain Dunn. Ryder, please me Hyperin. Okei, joo, kaikki haluaa jotain. Suspicious. Sidera Nyx. Dear Pathfinder, this is Sidera Vetra's sister. Niin joo, sit joo. I know this isn't following protocol because who am I to contact the Pathfinder through their personal console, right? But I know Vetra will tell me I'm overreacting and I swear I wouldn't do this. There's just stuff going on here that doesn't really add up and people are getting hurt. It's hard to explain. Can we talk in person? I'm in operations. Mutta tavallaan eikö me niin kun täällä ollut kumminkin jo pitääkö sitä muuten, niin ei täällä tarvitse tehdä mitään. Niin, kun se sitten kumminkin oli tosta oli, että haluatko se kumminkin sitten niin face to face tai niin kahdenkeskisen tapaamisen, en tiedä. Reyes Vidal. Spread the word that at Tartarus and in part of your expert handling of the Roegar, I only made a few embellishments and left out my involvement, of course. Won't want to steal your spotlight. Niinpä tietysti. Oi Reijesi. Vetralta kans lisää. Hey Ryder, one of my friends from Kadara sent a list of tips for surviving there. It's mostly common sense, but there are some gems. No one knows who the charlatan is. Asking dangerous. Be and slow and then, yeah. Politics on Kadar are less about who's got the biggest stick and more about who's willing to use the sticks they have in creative ways. There's a hole in the wall place in the slum that makes the best cup of kia. Do not mix kia with other stimulants no matter what. Okay. Invitation, diplomatic meeting from Nexus Cultural Exchange to Pathfinder Rider. We are currently hosting the first Angara Ambassador. Joo, niin toi on se meistä. Joo, Nexuksella. Matriarch credits from Drac. Last time I was on Kadara, I met this Asari at Krallas who said she'd let me in on a little score. Apparently there's this matriarch who came over on the Nexus. Only she died in stasis. My contact says she's next in line for her old lady's credits on a lot of... Okei. Joo. Tää nyt kuulostaa vähän nyt tällaiselta nigerialainen prinssi-tarinalta. It was a scam. Oi Dräkki. Meidän vanha patu. Ei nyt ollut ihan kartalla jutuista. Thought I'd show you what Strook sent me. A strangled loud dialogue that sounds like Mordes cooking up something. Don't know what to think. Jona näet vissiin näitä Eladen juttui. Joo. Okei. Siinä oli kyllä paljon kaikenlaista. Kaikenlaista viestiä. Ja vielä kerran meni melkein niin pää ihan pyörällä. Okei. Sä siirryt siihen. Korallehan meidän piti ja taas Spyjack täällä. Better not go running off on Kadara. Might end up in another cage. Or someone's stew. It looks wise. And those are tool-using paws. Are you sure it's not more intelligent than us? Miten Jali kuuluu noin kovana, vaikka se on vissiin omassa käbiinissä? Missä Kora on? Hänellä meidän piti mun mielestä jutella siitä Asari-arkista. No, ei voi mitään. Jaalli sit seuraavaksi. Hey, Joel. Didn't mean to scare you. What? I'm not scared. Mitä sä täällä teet salaisuuksia? One second. What's going on in here? You look busy. If I'm busy, my mind is occupied with whatever I'm working on, rather than worrying. I can see how that'd help. I'd like your advice on something. I'm making gifts for everyone. I have a list. Gifts? Do Turians like poetry? For Vetra, I'm writing a poem and engraving it on... I'm not sure yet. Turian poetry, kyllähän nyt runo aina luikahtaa. Maistuu. A personalized poem? Niin. Great. Maybe I could just recite. Mut ei kai tää nyt oo sellainen niinku romanttinen. Liam seems to like my Rofgin. I might sew him one. He does. Do Krogan like knives?
I could craft a ceremonial Angaran dagger for Drac. Todellakin. Who wouldn't want that? It's mainly decorative. Would you like one? Joel, this is a lot of work. What's really going on? I'm sure that I seem confident and skilled to you, but I'm not. Or I don't feel like I am. Nyt tehdään tää. Well, I think you're great. That's so... It's true. You're making me blush. I can't tell. Meistä mietin. Mikä tää on? My family is well known. Our lineage is respected, and many of my kin have achieved great things. I've never been one of them. So many older siblings and cousins who succeeded at everything. I stopped trying to keep up. Right. Thanks for listening. You're not in anyone's shadow here. I believe in you. Voi meidän jaali. Kaikilla muilla menee niin hyvin ja minä en ole onnistunut missään. Siihen varmaan, en tiedä voiko jokainen meistä samaistua, mutta varmaan aika moni kyllä itselläkin ehkä vähän samanlaisia ajatuksia joskus saattanut olla. Aksul is very cunning. We can't underestimate him. My mothers are worried sick about the cousins that joined him. Can I ask you a few more questions? Of course. If I can answer them, I will. Do Käydään Angara näitä läpi. plan their futures? Do you dream about what you want to accomplish? You put plan and dream in the same question. Yeah. Oh, I see. You meant to do that. Angara thirst for now. We don't strive to make the future better. We strive because the present is lacking. Can you tell me about your family? Assuming you have one. Se just Sit puhuu sen. down. This will take time. Is someone bringing us snacks and drinks? Whoa, your family's that big? I have one true mother, Sahuna, and more than 5 additional mothers, and many, many, many siblings. Many sibling. All raised together. Our families constantly change and evolve. Relationships come and they go. My father is gone, taken, or killed by the Ket. We never found his body. I'm sorry about that, Joel. I understand. I just lost my dad. Something in common between aliens, then. We are fatherless, yet we fight on. Anything else you want to ask? Mä miettiä, niinku, että ollaanko me sittenkin vedetty nämä dialogit, mutta kyllähän se pitäisi näkyä. Well, enough about that. Vai pitäisikö? Do you have a mate? Kun toi A jotenkin partner? kuosti, kun tutulta, että me oltais puhuttu niinku. Not for a long time. Puhuttu meidän molempien isistä. Not for a long time. I fell in love with a girl once. Aliyah. We were young. I was young. It was my first vassal on Aya. We worked on the same farm. She was a little older. A researcher. I can still hear her laugh and see her eyes. She kissed me and I was hers. Thrilled and seduced. I have a bad feeling about this. My older brother came to Aya. He was already famous in the resistance. Where is Aaliyah now? Did she and your brother work out? They came back to Haval and she joined our family. Oh She became no. one of the mothers. Oh You have no. to see her every day? No. They were taken by the Ket. Their children survived. No joo, en mä tiedä, siis tää oli niin fakta. Tää oli niinku, et ei tää ollut ehkä hyvä, että ne nyt sit napattiinkaan, mut vähän ehkä tämmönen fucked up story. Joo, semmonen. Kysytäänkö me suoraan? Kysytään.
I think you're interesting and, well, great. Anyway, I'd like to get to know you better. What do you think? Yes, I'd like that. That's it? You are a lovely woman. Fascinating. A brilliant risk taker. Knowing you better would be a gift. Näin ilmeet on kyllä. Sincerely. Okay then. No niin, sehän kävi helposti. Näin se enough käy. about that. I'll see you later, John. Stace. Näin se käy. Mut joo, en tavallaan tiedä, onko niin. Että olisiko meidän, mä arvan vähän ehkä niinku arveluttaisiko meidän sittenkin pitänyt ehkä enemmän käydä näitä tai tempestikierroksia. No, ei se nyt enää tietysti voi, mutta ehkä meidän pitää jatkossa käydä enemmän. Either of you know why? She didn't tell you? Said we're trying to find the Archon's flagship so we can board it. Clearly a joke. Hoping you can give me the straight scoop. That's exactly what we're gonna do. Say, what? Say what? Gilillehän meidän itse asiassa pitää ihan niinku pääjuonen takiakin jutella. Thought you should know I keep finding crumbs here on the counter. So we have a few messy eaters on board. I think something's nibbling our stores. Something that doesn't belong. Possibly something tasty. I'll keep an eye out for stowaways. Okei, mut sit taas niinku just, niin, me ei ehkä oltu sit niinku Jaalille juteltu, koska nää kumminkin niinku näkyy että ne on käyty. Sure. Joo. Follow the company, niin siis me saatiin oikeesti joku tehtävä tosta. Gil, here's that Ket transponder. The spy used it to get his orders. What do we need from it? The location it points to should give us a fix on the Archon ship. Right. Think you can figure it out? I've been looking over the care tech we found so far. It may be a different galaxy, but physics still applies. Only so many ways of communicating across space. There. Give it a shot. Did you connect the... Jos rupesin miettimään, että eihän tää muuten triggeröi jotain Careful. tehtävää. That is a direct line to people who want to murder everyone on this ship. Sam? I have the coordinates. The signal points to the Tafino system. We sure we want to do this? I know we're still getting our feet wet, but I don't see another choice. I knew running off to Andromeda would be dangerous, but shit. This is dangerous. Only if we die. True. Okei, ei tää vissiin triggeröitä mitään. Locate the get flagship on Tafeno-systeemi. Joo, hyvä. Koska mä en ollut nyt valmistautunut mihinkään pääjuonen edistämiseen. Joo, se just hoidit sen jutun. Last time we crossed his path, you nearly broke my baby here. Now, tell me you have a better plan of escape this go around. I've got it all under control. How naive do I look? Just stay out of the skirt, huh? Mun mielestä me ollaan niinku, eikä me olla mukaan juteltu Out with it kallosta. already. What's the deal with you and Callow? Anything I should be concerned about? Twist my arm, why don't you? It's contrasting styles more than anything. He's a blueprint guy. I'm gears and guts. Got ink on his digits, not grease up to his elbows. If you didn't have me to balance him out, you might be in trouble. Heck, maybe that goes both ways. Ei ilmeisesti. Good talking to you. Anytime. Joo, ja mä tosiaan tavallaan ehkä, en tiedä tarkoituksella, mutta vähän ehkä niinku jätän noita vähemmän mielenkiintoisia dialogeja tonne, että niitä voi sitten jossain kohtaa tässä, tai tässä edetessä pikkuhiljaa sitä käydä läpi. Siinä on Cora. Mut Vetra ja, okei, Liami on vissiin jossain muualla. Mutta Cora, sähän halusit jutella. We got it, Ryder. You patched up the Asari flight recorder? Some old access codes, a little data recovery from Sam. We have the Asari Ark's last heading. Nav points are set. We can head there whenever you're ready. That flight recorder was a mess. Are these nav points solid? Worst case, we get a little closer. I'll take a good chance over no chance. We need the Asari and Sarissa more than ever.
I trust you to find them before the Ket do. Okei. Rupee vähän... Joo, rupee jutut etenemään. Pirates, exiles, severed heads. Kadara Port's a peach, huh? And Sloane Kelly is the pit. Anything you needed? Joo, See you later. varmaan arkista I'll be tarvii here. nyt jutella. Mut joo, rupee tosiaan niinkun... Eiks toi oo siis ihan... Se on täällä vissiin, eikö ookin? Jep. Rupee hommat etenemään. Edetään pelissä, kun rupee avautuu kaikkia uusia juttuja. Got an encrypted message from Sid. She has news and wanted to talk to us both. Connecting the call now. Finally, I've been waiting for hours. So you want to tell us what this is all about? I was listening to Outpost updates and caught a message about settlers going missing. Siis täytyy muuten sanoa, nyt se on ikävää, että se lähti just tosta pois, mutta siis, niinku, siis graafisestihan tää on siis mun mielestä tosi upea peli, siis sekä niinku tavallaan jotenkin niinku exterior, eri kaikki just niinku maisemat, planeetat, mutta sitten tavallaan just niinku kaikki armorit, vaatteiden yksityiskohdat. Ja, mut siis niinku oikeesti kattokaa hemmetin, onko toi nyt sitten omnituuli vai mikä toi ikinä onkaan, mutta siis toi on jotenkin tosi siistiä, jotenkin skarpin näköinen. Uskomaton. On noista kyllä siis niinku aikaisemminkin näkynyt, mutta nyt jotenkin keskittyy vielä enemmän siihen. What do you mean they're missing? They didn't leave voluntarily. Kattokaa nyt sitä. No work assignments, no mining expeditions, kidnapped. I dug around, and I think I know where they've been taken. A cave on a moon in the Ramav system. Originally an Angaran mine, I think, but they abandoned it. I don't believe the planet you're talking about is a moon. Whatever. What did I tell you about getting involved? I couldn't just do nothing. How do we know your intel's even reliable? It's reliable. We'll need more than your assurances. Who's behind this? Why target settlers? Ugh, does it matter? Are you gonna not save them if you don't like why they're in trouble? Sid, just give us everything you have on this. Already done. Could I come along? I want to help. You know the answer to that. Right, of course. Stay away from bad people, guns, bombs, Krogan beer. You did good. I just want you to be safe, okay? Yeah. Yeah. Mut siis joo, kukaan tuon Omnitulin tehnyt visuaalit, niin antaisin hänelle palkan korotuksen. Kadara is a lifesaver. I'd promised some people some things I wasn't sure I could get. Turns out I can get them all on Kadara. Funny how things work out. Are you breaking any laws, trading with exiles? If the law isn't in writing yet, can I really break it? We're living on the edge, Ryder. We'll sweat the small stuff when I've got survival figured out. Okei, sulle ei mitään muuta. You know where to find me. Selvä. Ketäs meillä itse asiassa vielä on? Liami, koska se ei ollut omassa huoneessa. Onko meillä muita kuin Liami? Missäkään se Liami meni? Onko se Lexin luo? Ei. Everything all right? Oh, yes. PB and I were just having a debate. Better than her avoiding you, right? I guess. Ryder, do you think I'm uptight? No, never mind. Don't answer that. Let's just talk about something else. Okei, mitä nää? I saw another of Dad's memories. I was in this one. Scott too. We were home visiting. Dad told us about going through the Charon relay. So you got your sense of exploration from your father? We joked it was in our DNA. Then that part of him lives on. Okei, mä en itse asiassa tiennyt, että tää on tällaisia. I ran across another memory fragment. Dad made Sam for Mom, to cure her. I knew that was part of it, but... You didn't know it was the driving force? Dad was always so aloof. I never saw this side of him. Maybe that's why he kept this memory, so you'd know. I'll let you get... I'll be here if you need me. Joo. Jotain mun piti sanoa, mutta mä kärkäsin jo unohtaa se. As if any of your meals passed the bucket test. You lost me.
Picture your favorite food. Now picture it in a bucket beside a barn. Would you still eat it? Do all humans try to ruin everything? Or just you? Pathfinder. Sorry if things got strange last time we talked. You're the first person I told about all that. Mä en tiedä, että sä puhuit siitä, kun sä oot ollut vissiin 5 kertaa ilman paitaa. Et kiva nähdä sua paita päällä. Anything I can do for my team, Liam. Stuff like that goes above and beyond Pathfinder. At least I hope so. Anyway, made me think we should do more just out and about. Off ship. Like the market on Aya. I've got some contacts and some things I'd like your eyes on. But mostly, it's a day out. Something familiar. Turns out I need that. Okay. Talk to Liam, että tavetaan on Aija. I got a copy of the Nexus's movie library. Niin, sehän mä saatiin itse asiassa superkauan aikaa sitten. But there might be something good. I'll keep you posted. Joo, totahan meillä on itse asiassa edistetty ollenkaan. Kuinka monta kertaa mun pitää jutella sulle erikseen? Miksei se voi vaan mennä siihen? Still waiting on our visit to Aya. Useful, but also fun. Looking forward to it. Okay. Mut mun mielestä niinku tossakin me ollaan noin My Past-jutut kyllä niinku keskusteltu. Et se on silleen vähän jotenkin outo. En tiedä. Lost and found hot patch gun. Lost is from my workbench yesterday. I'm really hoping it ain't found. I borrowed it to fix loose sole on my boot. I'm almost done. Aha, no niin kaikki rupes vaan lainailemaan. Uncommon word of the day. Go son. To cling or to grasp. Say go son. Joo. Tässä meni aika lailla, pikkasen meni yli puolen tunnin, mutta silleen aika sopivasti. Mä vaan halusin vielä käydä, missä ne meidän modelit on? Niin ne on täällä. Niin muuten onkin. Joo, tuollahan ne on. Onko Samilla muuten jotain? Pathfinder, I've retrieved actionable intel from the security vid of Spender. What did you find? Updating your system with the nav point. Aha. Hello, Sarah. Terve. Kadara Port has raised questions for the future. What questions? If we succeed in Andromeda, more AI will be created. We are all individuals. Some may commit illegal acts. But if AI are also citizens, there must be laws and penalties for us too. I wonder what form they will take. Totta. Sam, any more information on the memory trigger we found? A memory has unlocked and is available for further investigation. You will need to return to Sam Node in the Hyperion. Thanks. Joo, mä en tiedä, eikä me olla siis Samilla aikaisemmin juteltu. Mielestäni me kyllä ollaan. Mä mietin, että miksi siinä oli kaikki tavallaan näytti. Mikä siitä? Siinä oli joku skannattava juttu. Häh? Takaisin. Mikä siinä mukaan oli? Mä just mietin, että eikö mä edes laittaa niinku skanneria päälle täällä. Onko tää pitää paikkaansa? Okei. Niin, nää on näitä breadcrumbseja, joo.